Miten korruptio ja oikeusmurhan anatomia toimii Suomessa? Eilen korruptioseminaarissa rikos- ja prosessioikeuden emeritusprofessori Pekka Viljanen totesi, että on tiettyjä oikeuksia, joissa korruptio menee ihan täysin läpi ja seurauksena voi olla mitä vaan mielivaltaa. No mä kerron nyt vähän, miten tämä homma menee. Ja mulla on ollut sukulaisena tuomari ja syyttäjä Raimo Jalava, joka myös sanoi, että syytteet saa ja tuomion läpi 2-3 päivässä tässä maassa muka kenelle vaan. Siis aivan sikailu meno oli jo silloin, mutta ei mennä nyt siihen. Eli lähdetään tästä niin kuin perusteista. ABC. Tietysti on tuomareita ja viranomaisia, jotka noudattaa lakia. Ja he tekee hyvää työtä ja näin päin. Mutta hekin on ongelma, koska he on hiljaa siitä, että he näkee paljon, kuinka heidän kollegat sitten rikkoo lakia ja jopa ihan perusihmisoikeuksia. Ja pysyessään hiljaa, niin tämä systeemi ei lähde korjaamaan itseään ja kansalainen ei saa oikeutta ja lapset sairastuu. No sitten tämä korruptio toimii näin, että kaikki näitä meidän puhelimia ja tietokoneita niin voidaan seurata koko ajan. Esimerkiksi Riku Jaakkola on sanonut, että meitä media seurataan ja meillä on se nauhalla. Ja tiedätkö Riku, se on vaan laitonta. Yksinkertaisesti se on Kiina-tyylinen mass surveillance-mekanismi. Ja ilman mitään rikosepäilyä, niin tämmöistä ei tehdä yksinkertaisesti. Eikä tehdä itsessään välttämättä silloinkaan. Ja sitten kun mennään tähän niin kuin pimeän vallankäytön puoleen, niin ne tuomarit, sitten, jotka on pahoja, niin niille annetaan sitten tämmöiset keissit, että kun halutaan joku ihminen tuhota taloudellisesti ja hänen perheensä ja hänen oikeutensa viedä täysin. Eli meillä on tietty ilmeisesti tuomarikunta ja meillä on tietyt asianajajat, jotka sopii nämä asiat sitten ennen salia jo keskenään, että tämä ihminen vedetään kölin ali ja hänen oikeutensa viedään, näytöstä ei välitetä eikä mistään kansainvälisestä oikeudesta myöskään. Ja kaikki sitten pysyy tämän päätöksen takana ja tuomioistuin on lähinnä sitten kumileimasin, joka sitten päättää nämä asiat. Ja mä luulen, että tämä Viljanen viittasi näihin hallinto-oikeuden tiettyihin päätöksiin enemmän, mutta kyllähän rikosoikeuden professorina on pakko tietää myös, että viranomaiset tekee paljon virkarikoksia ja myös perheille ja kaikenlaista ihan täysin mätää taloudellista vallankäyttöä on maa täynnä. Ja kun viranomainen puhuu, että nämä olisivat mukaan yksittäisiä tapauksia, niin sekin rikkoo jo perustuslakia. Jokaisella ihmisellä on nimittäin oikeus, että hänen väärät päätöksensä korjataan välittömästi ja niistä pitää saada vielä korvauskin. Mutta näinhän ei toimita. Ja yksittäistapaus, niin se on tämmöinen savuverho, mitä tämä oikeusministeriöstä aina näihin korkeimpiin virkamiehiin, laamanneihin, tuomareihin, niin kaikki käyttää. Ja oikeusvalvonta katsoo ihan aktiivisesti muualle, kun tapahtuu rikos. 10 500 kantelua ja ei juuri mitään rikostutkintaa. Sen epäuskottavampaa oikeusvalvontaa tuskin voi länsimaassa olla. No sitten mennään vielä niin kuin vähän tähän rumuuteen, mitä tapahtuu. Eli jos on tehty oikeusmurha, niin sitten se nuijitaan läpi. Ja se merkitsee, että tällä ihmispololla on loppuelämänsä ne rekisteritiedot väärennetty, tuhottu. Ja ne seuraa tavallaan siellä. Että sä oot niin kuin kiristysotteessa sen jälkeen, kun sulla on vaikka ajettu joku väärä rikossyyte tai väärä hallintopäätös tai muu läpi. Ne väärät tiedot, sä et saa niitä korjautettua Euroopan tietosuoja lakien tai Suomen lakien mukaan, vaan nämä vaan kieltäytyy korjaamasta. Ja koska tahansa voi poliisi tulla ovelle ja käytännössä niin kuin kiinni ottaa tai pidättää. Sitten tämä systeemi on niin julma, että se pysyy hiljaa näistä Suomessa, koska meillä on pelon ilmapiiri, jossa viranomaiset on päättänyt, että se, joka tästä kertoo, niin se irtisanotaan ja joutuu sosiaalisesti ilmeisesti ammattikunnassaan hylkiöksi. Vähän mitä niin kuin oikeustieteen tohtori Anja Hannuniemelle esimerkiksi tehtiin, kun hän teki aivan mahtavan väitöskirjan, että vieraannuttaminen on väkivaltaa ja yleistä. Anja Hannuniemi-Raukka vedettiin kölin alta ja hän sai huonoimman mahdollisen arvosanan siitä työstään, joka oli se erityisen ansiokas ja erittäin rehellinen. Ja nämä juristipiirit tietää, miten oikeusmurhataan ihmiset sitten jatkossakin ja miten töitä ei löydy.
Lastensuojelussa on muuta ihan sama. Aina on hyviä ihmisiä. Kaikki ei halua tätä pahaa, mutta se, että nämä hyvät ihmiset pysyy hiljaa, niin se mahdollistaa tämän rikoskulttuurin jatkumisen. Ja nyt sun kannattaa tykätä, jakaa, kommentoida tätä videota. Me tullaan nyt kertoa lisää oikeusmurhan anatomiasta. Meitä on media seurattu tosiaan, että Riku Jaakkola on pistänyt meidät kuulemma täysin valvontaan. Ja kenen tahansa ihmisen puhelinta, tietokonetta, niin poliisi voi asentaa sen haittaohjelmat niin, että se lukee sun näppiksen, kaikki sun salasanat. Ja niillä on täysin siis pääsy sun kaikkiin WhatsApp, sähköposti, tekstiviesteihin. Ja tämä rikkoo myöskin monia lainkohtia, että ilman hyvin vakavaa rikosepäilyä, joka menee terveyteen tai henkeen, niin tämmöistä ei pitäisi tehdä. Mutta Suomen poliisipa tekee. Ja poliisi näyttää olevan juoksupoika sitten näille isommille pahoille pojille tässä maassa. Että tämmöisiä terveisiä. Kommentoi, jaa tätä ahkerasti ja lisää tietoa on tulossa ihan lähiaikoina. Kiitos, moi moi!